vaan kultmetallia. Eikä haeta Lollukselle.
ole yhtään tänne. Mutta mä mistä arvittaa? Laitetaan sitten tää vanhoja biisiä. Holocaust of ecstasy and freedom. Let's go.
pelkästään Cardinals Valley. Vaan meillä on myös tämmönen alatitteli kuin Deranged Pagan Sons. Soittakaa sitä rockia, saatana. Älä sinä huutele. We'll be right back.
Itse romanttisten elokuvien ystävänä tykkää Wes Cravenin Last House on the Left. We'll be right back.
secret of the rooms. Thank you.